No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuu setsivä Suomen kirjaviisain mies. Ajattelin nyt kertoa teille arvostelun tällaisesta kirjasta. Kaikki se valo, jota emme näe. Anthony Doerr. Elikkä sama mies, joka on kirjoittanut tämän uuden teoksen, jonka mä myös arvostelin tänne kanavalle nimeltä Taivaanrannan taa. Ja tää on hänen ensimmäinen kirjansa, joka on mun mielestä julkaistu. Ja no mitä tästä voi sanoa? Tää on niinku historiallinen, niinku fiktiivinen teos, ja kun tää on historioitsija mies, ja tää kertoo vähän niinku toisen maailmansodan, no Saksasta lähinnä, ja mitä siellä tapahtui tietynlaisella tyylillä, ja tässä on niinku muutamia eri henkilöhahmoja, aika graafisestikin ja sokeraavasti kuvattu joitakin kohtauksia, jotka painuu mieleen tietyllä tapaa. Ja sitten toisaalta tässä on niin kuin myös semmoisia juttuja, jotka on enemmän vähän semmoista mössöä sinänsä siinä tekstissä, että tämä on siinä mielessä huomattavasti heikompi kirjallinen teos mun mielestä kuin se hänen uusin teoksensa on. Koska tässä ei ole semmoista samanlaista, niinku, miten sitä voisi kutsua, semmoista niinku samanlaista keskittymistä niihin hahmoihin. Tämä tuntuu just siltä, että miltä monien kirjailijoiden esikoisteokset tavallaan tuntuu, että vaikka siinä ei hirveän laajat skaalat kuitenkaan käsitellä hahmoja, niin ne ei ole kuitenkaan niin hioutuneet ja semmoisia, että niihin pystyisi niinku jotenkin keskittymään. Se on mun mielestä se, mikä niinku tekee hyvän kirjan. Mä en osaa yhtään sanoa niinku muista mediumeista, mutta mun mielestä hyvän kirjan fiktiivisen tekee se, että se niinku fokus pysyy niissä hahmoissa. Ne hahmot voi olla melkein mitä tahansa, mutta mä niinku tiedän sen, että samaistuvuus voi olla niinku myös tärkeä hahmoissa. Mä sanoisin, että kirjallisuudessa, jos se on tämän tyyppistä fiktiivistä kirjallisuutta, niin se tärkeä juttu on enemmän se, että se juoni seuraa niitä hahmoja. Ymmärrättekö? Elikkä silleen, että ne pysyy valokeilassa ne hahmot, että ne ei niinku, tavallaan jos meillä olisi niinku näyttämö, että meillä olisi valo siinä, niin että se pysyy tavallaan se meidän, ne hahmot siinä valokeilassa. Ja tässä just se ei oikein toteudu mun mielestä vielä niin hyvin, kun sit siinä hänen uusimmassa teoksensa, joka on todella hioutunut ja todella fokusoitunut myös. Eli silleen, mutta mä tykkäsin tietyllä tapaa tästä. En mä silleen tätä kirjaa ajattele, että tää on niinku maailman tärkeä kirja niinku lukea tai kuunnella. Tää oli äänikirja, minkä mä kuuntelin tossa, mutta en mä ajattele, että tää olisi silleen tärkein tai se mikään semmonen korvaamaton teos, mutta mut joo, sitten täällä on toinenkin vielä tämän jälkeen tullut niiden kahden kirjan välissä semmoinen kuin Davidin uni. En tiedä, jossain vaiheessa voisi lukea sen, mutta mä varmaan luen sen niin kuin paperbackinä sitten, niin kuin fyysisen kirjan sitten. No joo, tämmönen. Tässä kuvailu oli huomattavasti niin kuin ehkä huonompaa ja tapahtumapaikat oli epäselvempiä. Ja ei välittynyt niin hyvin tää, ja sit ei tästä oppinut välttämättä historiallisessa mielessä ihan hirveästi myöskään, että tää oli varmasti niinku sen takia, tää oli tosi suosittu teos jossain vaiheessa, niinku bestselleri sen takia, koska tässä on ihan selvästi ne ainekset niinku sille hyvään kirjailijaan, mutta ne ei oo vaan vielä, no niin, ne ei oo vielä hioutunut sille levelille. Mut joo, semmonen teos. Mä teen silleen jatkossa, että mä arvostelen suomenkieliset kirjat suomeksi ja englanninkieliset kirjat englanniksi. Että mun mielestä se on kaikkein loogisinta. Ja nyt on sitten tulossa jonkun verran, no aika laajat skaalat, kaikenlaisia kirjoja, mutta mulla on paljon kirjoja, jotka on luettu vähän niin kuin siihen joku 25%, että sit kun niitä tulee valmiiksi luettua, niin sitten arvostelen niitä teille. Tää onko yksi meikän kanava tavoitteista, niin vähän sivistää teitä myös tässä mielessä. Ja näistä meikä saa lähinnä meikä inspiraation nykyään myös.
Joo, eikä se ole siinä. Kiitos, että katselitte. Ja tosiaan mulla oli tässä nyt, mä olin suunnilleen, oliks mä viikon tekemät videoit silleen aktiivisesti, mä tein videoita, mutta mä olin viikon pois internetistä, että mulla ei ollut internetti ollenkaan viikon ajan, että mä tein vähän semmoista itse tutkiskelevaa juttua ja kova setti tulos käy, jatkakaa seuraamista silleen, mutta kiitos, että katselitte.